Jorki vuorella ne sano. Vielä kivaa aikaa ne kertoo. Vittu perkele saatana. Jaksaa. Mikä täällä tulee ensimmäisenä sydäre? Ja kuhita hellepistos. Nesteen hukka vai? Joku. Tämmönen. 25 minuuttia pitäisi vielä mennä. Ensimmäinen etappi suoritettu. No, jos ei muuta, niin ainakin näissä bileissä on nakoilla paikka. Oh, mikä menee ylös, niin on pakko mennä joskus alas. Ensimmäinen koltu oli selätettyä ja nyt pikkasen rivakampaa tahtia, että sais matkakaveri kiinni vielä. Lähdin sitten kai vetämään sitä pidempää kiertolenkkiä, kun sais vähän lyhyemmälläkin päässä. Sitten kun vähän jyrkännettä suoraan, pikkasen hazardiin. Vähän erilaisempaa maastoa välillä. No se kun kaverit sanoo, että me mennäänkin yläreittiin. Kai se on vaan pakko lähteä itekin sitten mennä. Ai saakka. Kaikkea sitä menee taas tekemään. Tota aivan kuorten yläpäällä käväsi alas varmaan näkee 1,5 tuntia. Vähän saatiin puroista siinä juotua matkalla ja luntakin edetty. Nyt kunnon tämmönen lähde, niin ai. Ei se mitään, tuossa on refugen vieressä. Mitä ihan poikki. Tää kädet palannut. Kaikki tää rengähtää tuossa refugen. Yllähän varmaan vähän aikaa. Jatketaan sit. Matkamia. Tää on täyttymään meidän telttapaikka, jos on kaupungista alhaalla. Ei kai tässä ihmeempiä. Pelottaa, että toi aurinko tulee kohtaa vuoreen takaa, kun se on siellä törkeä kuuma. No, se on tuossa niinku parinkymmenen metrin päässä toi aurinkon raja. Joo, mut arvon tässä, että pitäisikö mennä tätä puolta jokea vai tätä puolta jokea. Toi puoli jokea olisi enemmän varjossa, mutta sit joutuisi kiertää varmaan. Mä en tiedä mistä on menee noita siltoja, mutta täytyy tsiikaa vielä kartasta. Joo.
Sitten en mä tiedä, ehkä mä toivon, että tuolla tulee jotain kauppaa vastaan, mikä on epätodennäköistä. Mitäs muuta? No, vuorille lähtö 2,5 tonnia kiinnostaa kovasti. Pääsee vähän viileämpään taas ja kuivempaan. Täällä jokilaaksossa on aika hemmetin kosteita on myöskin ollut. Mitä? Joo, ei kai tässä ihmeempiä. Ollaan just lähdössä. Petteri ottaa myös kiinni varmaan kohtapuoliin. Joo, mä käyn vielä suihkussa. Sen jälkeen lähtöä yritän saada pikkus powerbankkiin virtaa vielä. Aha, taas mennään. Se olisi päivä 2. Miku kertoki tossa vähän, että lähtee etupeltoa, varoitteli itse tunnin ja lataili akkuja ja siisteydyn kunnolla ja pakkasin kamat kunnolla. Ei siinä, lähdetään vuorolle. Mistä et? Mitä? Mistä et? Matkaa kultaa ja peseydin samalla. No niin, käytetään. Plus. Että samaan aikaan tulee se hyötyä, että sitten menee tänne veteen ja vaatiiko joku missio mitään suorittamatta. Aika epätoivoinen yritys, mutta sellas se on. Laitan tuohon maitojauhetta ja annan Viljallekin kahvi. Haluatko annostella tää itse? Taas vähän kiivetty ylös. Muutama metri tultu. Näyttää joku parkanaa tultu. Se lähti jopa tonnista. Tonni 100 ehkä oli. Joo. 1841 tyttö. Ei tää vielä oo tässä. 700 metriä. Paljon se on vaakaa? Vaakaalla on menty. Mennään. Tää olis 7,9 kilsaa. Oho. 8 kilsaa jo. Joo. Ottaen huomioon tuon ylämäen, niin ei kyllä tuon pahalta. Kyllä tää freesi on oltu. Pientä haastaa, mutta ei mitään sellaista vakavaa. Aika tukala filmat on ollut, mutta yrittää käyttää vettä ja vaatteita. No, tässä on joutunut käyttää vaatteita vähän niin kuin päinvastaisestikin vielä. Tuon ottaa pitkän hiasen, kun alkanut ranteet palaa. Tai käsivarri. Metsillä on sukkahousi. Kyllä tää vähän aikaa varjossa. Mäki jatkuu, vuori on tuolla, jonnekin tonne päin me ollaan menossa. Vähän auki vielä, että lähdetäänkö me jatkaan tuosta Bonhomme-nimiseen paikkaan. Sinä täytyy mennä syömään ja siitä sitten katsotaan, lähdetäänkö niinku alaspäin vai lähdetäänkö vielä ylöspäin. Tää on vielä kaikki auki. Ei siinä, jatketaan. Ja taas vähän maisemas muuttunut. En olisi uskon, että tässä yhtäkkiä kiivetään jotain jäätikköä pitkin ylös. Sää on kuitenkin mitä mainioin. Lumi huokuu silleen vähän viileyttä, mikä on tosi kiva tavalla. Eiköhän ihan helpoksi seitä tänne. Nyt pitäisi lähteä niinku tosta vetää ylös. Ai ai. Näin hyvä, että se on helppoa, että sivustaa siellä paremmin. Oh, ja kivat maisemat. Nää on aika kovat ylämäet ollu. Ja tää siis oli se Bonhomme Refuge. Lauttiaralla 8,5 tonnissa. Matka seuraavaa pikkasen hukassa. Ja tässä jälkeen soitti, koska mä alkoin pikkasen palaamaan paikat tässä auringonpaahteessa. Soittiin tuu vähän etukäteen tänne. Tällä niin perinteisesti on interneti. Ei mitään hajuu, jos ne on johonkin toiseen suuntaan lähtenyt jossain vaiheessa. Hän oli melkoinen saavutus päästä. Sitten palkitsi, kun pääsi. Aika jännä paikka, että täällä ei mitään sähköä eikä mitään. Kaikki tulee aurinkoenergialle. Kaikki kuivatuotteet tuodaan tänne helikopterilla alkukaudesta.
Että joku dude käy päivittää hakemassa kaiken muun tänne näin, joku päivittää alhaalta. No siinäkin homma. Ei mitään, pikkuhiljaa tästä jatkuu matka tonne alas. Tavallaan leppo saa mennä alas. Alamäätkin omalla tapaa rankkoa. Koko ajan miettii omaa askelmaa ja tukee jalka vähän eri tavalla. Tää on vielä semmonen oikeastaan aika miellyttävä alamäki on. Katsotaas. Kellosta vähän. Kello näyttää jotain reittiä. Kappas alhaalla menee jotain peuroita. Ei varmaan ihan sit GoPro-kuvasta näykkö. Jaha, ilmeisesti pitäis tosta mennä yli sitten. Ehkä ihan helppoa on. Mutta tää tota alhaalta parempaa. Ei tos oikein vitti hypätäkään. Mennään. Wow. Viiden kilsen jälkeen rivakka kalamäkisessioon jälkeen vihdoin paikasta, missä saa ruokaa. Katsotaan, tässä on vielä kukas Mikku ja Vili. Toivottavasti on tulosta mäkeä alas. Niin. Pikkasen on tullut aina huolissaan. Mä ne pärjää. Tää oli itäänkin syöty kunnon. Alkupalat kunnon pastanaa. Jaksaa huomenna taas. Tällä meillä rankka etappi taas, 19 kilsaa. No joo, tää on pikkasen parempi kuin edellisen yö. Sette. Eikä jää mikään komistus kuitenkaan. No, sukkuu täälläkin hyvä. Eikä siinä uusi aamu. Nyt semmonen tosi pikainen. Veto tuonne Kourmaveriin Italian puolelle. Joka pikkuhiljaa alkaa kevät loppu, energia, virta loppu, pyykit loppu, käteinen raha loppu. Nyt se on vähän, pitää vaan painaa. Se on varmaan päälle 20 kilsaa sinne, niin että 25. Reitti ehkä vähän kevyempi kuin mitä eilen ja toissapäivänä. Toivotaankin näin. Nyt pitää olla vähän kiirus. Ja sitten muutkin aika pikkuhiljaa heräilee täällä. Mikku sitä viljasta ei ole kunnu mitään. Olettaisiin, noin jäi tonne ylös varmaan nukkumaan sitten. Se oli muutama teltta spotti. Eiköhän ne pärjää kyllä. Toivottavasti. Ehkä tulee sitten internetin yhteydellä Hitaus ja Kormaverissa. Katsotaan sitten. Päästäisi jollain tavalla samaa porukkaa taas. Kaikki hyvät tuossa matka seuraakin. Oli semmonen ajo tunti meni tossa kamojen pakkaamissa paskalla käynnissä hampaidenpesusivuissa säätämisessä. Nyt taas matkalla. Oho, olis tänny ilmeisesti mennä tänne tien toiselle puolelle. Ai vähän niinku tämmöstä offroad-reittiin. Kaikki muut tuntuu menevän, ketä tossa samaan aikaan lähtenyt. Tuolla tiellä. No, mä jatko tästä. Varmaan kengät pois. Tää joku fiksu ylityspaikka. Ai
aiku aamupalaa. Kaupan päälle sai vielä puolet kammoista lataukseen tästä mestasta. Refugiat ei ollut motteissa. Tää on kyllä ollut semmoinen lifesaver. Ruokaa ei virtaa. Nykypäivän reissaajana kipukohdat. Virtaa. Kaikki vaatii virtaa. Onneksi tuli muutama laturi sentään mukaan. Nyt pitää päästä jatkoon matkaa kyllä kanssa. Edes pitkään voi näitäkään lataa. Taas noustua. Joitain satoja metrejä ylös. Helko suoraan. Ja helteen saattaa vähän loimilla. Pikkasen hazardia tuolla alhaalla. Näkö alat edellä eikö top notes. Ei siinä. Matka jatkuu nyt kohti Elisabettaa. Tai onko refuge Elisabetta tai joku. Olet siinä joku 3 tunnin matka. Tää varmaan kun kävit lounas. Vähän virtaa taas kamoihin. Että kyllä nämä maisemat. Tää tuli melkein tippa linssiä, kun pääsi tänne ylös. Oho, mikä näköjällä. Ei ollut mikään ihan ylpeä verran rankka toi nousu, mut vähän tuulee kaa sit, ja mitä toi kaupura mikki ottaa. Elämä huhu kyllä tällä maisemilla. Olet toi takana, tää on vihdoinkin näkö Mont Blanckin. Olet teitä hirveen pitkäksi aikaa tähän jäätyöhön. Silleen pikkainen aikataulu. Tää on kyllä niin helvetin eppinä reissi. No niin, sit alaspäin taas. Tänne pitäis olla mikään ihan överi alas mennä. Katotaan nyt taas. Jesus! Helko eppinä alas. Täytyy vähän naureskella. Suomalais tyylinäyttä. Mä luulen kyllä, että perusmäki paras mäki tossa. Vähän tasaisempaa välillä. Tää on mukava. Kelasin, että tänne Kormaajeuriin vielä 4,5 tunnin virallinen matka. Ei sinne järkevää aikaa, ne skippasin tosta Elisabetan refugeja. Joi vähän vettä siinä ja täytin vesivarastot. Vähän jatkaa puskamista. Meitä on ollut tämmöset lepposa alamäkeä, tässä on taas voinut ottaa vähän juoksuaskeliikin. Täällä on vaan niin perkeleen varovainen, ettei astu väärin ja murra paikkoja. Taas nousta. Jos olisi ollut mahdollisuus oikeastaan varmaan 2 tuntia melkein, että mennä suoraan vaan teitä pitkä paikalliseen stadion. Lähdettiin vetämään mäkeä taas sellais. Reilu 3 tuntia sit perille. Tääs meillä taas seuraava laki huipulla. Aikamoinen nousu oli. Maisema sen arvasi. Katsotaan vielä kello näyttää tätä korkeuden.
Oletko oikein korkeassa pikkasesta yläpi? Ei kasin, varmaan saman tien alas. Nyt käy mieli pitsua. Tää alastulo onkin sit vähän haastavampi. Ei kai siinä. Tiru varmasti pitää mennä. Vihdoin tuli. Internetkaverit löyty. Oli mennyt hotelliin, tosi hyvä. Ja tuolla alhaalla Kourmanjöyr, tai joku vastaava kaupunki. 27 kilsaa takana. Ihan sikahepillä päivä. Ja raskas. Ihan poikki. Tässä on ilmeisesti hiihtokeskus. Olko oikeas? Nyt plurrattiin hotelliin kanssa. Retkellä on romantiikka järväksi. Ai. Äläkö sä elä? Ehkä mikään ihan top notch, mutta... Kaks vessa, suihko, oi. No niin, alkaa olla pikkuinen akut ladattu ja... Syöty hyvin ja... Pikkuinen pitäis pakata toi kaikki räätä tosta mukaan. Ja... Eka siinä suunnitelma olisi seuraavanlainen, että pitäis nähdä Miku ja Vilja. Tässä on tossa reitin varrella tästä eteenpäin. Alkuun pitää ajattelin tossa vähän oikaisen bussilla. Ei meistä varmaan tälläkään kertaa, että suoraan reitille vain. Ne tulee taksilla jostain pitkältä Ranskasta ja ihmetellään sitten, miten jatketaan. Voi olla, että ne lähtee jo reitille vähän etukäteen, mutta mulla menee kuitenkin jonkun aikaa. Päästet tonne, minne ne suunnitteli tulevansa taksilla. Joo, italialainen pizza oli ihan jees. Teki ihan hyvää kyllä, ottaa tää hotelli tässä välissä. Pyykit niin saatu jotenkin nyt nyrkkipyykillä hoidettua, ei siinä. Omat kasa supermarketti, jotta pääsee väistä parille päivälle. Ei tarvii ihan pysähtyä refugiaan. Jos kaikki menee hyvin, La Foulous vielä tänä illalla. Over and out. Supermarketissa pääsi käymään sitten. Oh, just nyt tämän jälkeen. Joo, tulikin vähän uudenlainen tilanne vasta. Tuossa on tien niin suoraan edes. Siellä on semmoinen todelliso härkkä tai vastaava. Ainakin semmoinen, jolla on sarvet, musto. Vähän elehtiin siihen malliin. No joo, että pitää mennä jostain tuolla pusikon läpi. Okei, vihanen härkä tuossa tai joku vastaava tuossa alhaalla, niin piti lähteä. Sitten vetää täältä tämmönen alternate offroad. Saada ruutti. Kaikista. Tää on tossa lehmä kautta härkä episodi. Selvisi sillä, että näin siinä se tytä, joka oli siinä alhaalla samaan aikaan mun kanssa. Ja sanoi, että se oli jotain huutanut sille. Härkä lähti tarkkaalta, mikä ei toi elukka se olikaan. Itse kiipesi offroadin samaan aikaan. Vähän ylös alas vuortasi. No niin, nousu taitettu. Nyt olisi tämmönen homma. Tästä vaan jo. Kohta refugio bonattiin. Siellä olisi Saakeli hettiä sit tulee. Aurinkolla se ei saa. Ei tiedä enää mitä punkkia täällä. Joo. Kyllä, Cold Run Perret, sinne päin piti mennä tapaamaan Miku ja Viljaa. Se näkyy vielä Mont Blanc-komeudessa alhaalla. Mont Blancin tunnelit eivät varmaan ihan GoPron kamerasta näin.
seurakin löytyi vihdoin. Tätä sateen varjosta ei voi erehtyä. Siellä ne painaa. Perkele. No niin, nyt tehtiin tämmönen niin sanottu emergency bivouac. Eli me laitettiin bivouac. Bivi. Eli me laitettiin teltta pystyyn. Tehtiin se vielä niinku by the book. Sveitsin puolelle ei saa mennä laittaa, Italian puolelle saa. Raja on tossa nyppylän päällä. Me ollaan vielä Italian puolella. Ei siinä. Varpi nukkuu tässä yö ja lähtee huomenna aamulla alaspäin. Huomenta. Eipä ehkä ihan huonoin näköala meidän aamusta. Mietteet, aamuisia mietteitä. Eppisin työpaikka ehkä ikinä. Ja, mutta kello on silleen sopiva fiilää, niin ei tarvi vielä pistää aurinkorasvaa, mutta kohta varmaan joutuu pysähtymään tuota riisua vähän vaatetta. Joo, eikä tässä sen ihmeempää. Lunta on edessä aika paljon. Voi olla, että tulee lumen laskemista. Ferretilten. Sieltä ollaan menty rauhassa alas tuonne La Foului päin. Täällä on tämmöistä superlepposaa alamäkeä, vähän lumikenttiä, etc. Semmonen tunti ehkä, niin toivon mukaan oltais perillä. Sitä ei oikein täällä osaa sanoa näistä etäisyyksistä ajoista nyt ihan mitään. Sataa varmaan konkreettista. Oli taas pieni muutos suunnitelmia. Nyt jossain pikkukylässä. Siellä otetaan bussi tuolta. Kestän kaupungin, en enää muistakaan mikä kaupungin nimi oli. Sieltä piti ottaa bussi. About siihen kohtaan, missä nyt on. Koska bussi olisi lähtenyt 3 tunnin päästä. Ajattelin, että mä kuitenkin kävelen tämänkin sitten etapin. Ja äsken tuli vähän tiukka paikka. Vesi meinas kokonaan loppuvaihtolla. 6-7 kilsaa ei juuri mitään järkevää puroa tai mitään, kun ollaan paljon matalammalla. Näytti paljon kakkasemmasta kaikki toi vesi tuolla. Oh, onneksi tossa löytyi joku tommonen paikallinen lähde, että saadaan täydennetty. Nyt kävelee kohti Champexia. Miku ja Vilja tulee sinne kohta bussilla. Ei siinä. Täällä on näin Keski-Euroopan seksiä. Pirulia. Aika täällä pakko olla vähän siisteimmästä. Jossain 1,5 kilsassa. Sveitsissä ollaan. En mä muista tän nimeä. No, ihan sama. Hyvä groovi on. Se on tärkeintä. Olki hyvä groovi. We'll be right back.
justiin jotta noin niin. Aika paljon joo. Niin. Sitten me tultiin Sveitsiin. Sveitsi piti olla ihan paska maa. Se on kallis. Mun mielestä. Se on ihan vitu kallis. Mut sit täällä ei yhtään bugei. Ja me löydettiin tämmönen campingmesta, missä niinku vaan... Campingmesta? Joo. Tää on tässä camp. Ei tos näkyis tässä kamerassa yhtään mitään. Oletko meistä kävellä? Oikeeseen suuntaan. Tuli kohta. Ei oo, no tää on kyllä mennä oikeeseen suuntaan. Mä tiedän hitaa. Niin tota, nyt mennään... Mennään ilmeisesti tukkuun. Tai siis mun meinaa ainakin tukkuun vaan silleen pelkästään makupussia tohon niinku... ...kulkuolustan päälle ja... Ei tää on pelkää oikein se on. No, tää voi olla. En mä tiedä. Tää on pysyvästi tollas. Musta menee portaat. No se on vaan. Vittu mikä krapula. Mikun vika. Sitä nauraa kuulee mä jossain kuormaa. Ei helvetti. Tässä olotilassa tässä niinku vielä kävellä yksi päivä. Jollekin tosi pitkällä. Akku taitaa loppua. Hei hei GoPro. Löyt. Ainoa mitä löyt. Kato mitä löyt. Hellblond. What? Hellblond. Sitten meillä tuli tämmönen. Voi herran jumala. Kaikki muut pullot oli samanhintaisia tai jo puolet pienempiä. Joo. Tai sitten tuplahinta. Joten... Kaipa no brainer. Ei vittu mulla niin. Tuono olla. Joo. Jokeri. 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 Kaupun vitu halvin kinkku ja se maksaa vittu kympin. Sveitsi. Joo. Sveitsi on paska maa. Onks siinä ovi auki? Siinä on 12.30. Aina se ei oo pitkä aika ainakaan. Paljon kelloa. Paljon mulle kelloa tossa? 12.46. Okei, puoli tuntia odottamista. Mitä me tehdään? Sitten me lähdetään tuota pitkin tonne päin. Kata. Yes. Jup. Wuhu! Mennään 2.2 kilsaa. Ei tarvi kävellä darrassa. No hei, mitä me tehdään ne odotellessa? Oh. Jokeri! Ei. Joo! Ei. Jokeri! Noni, tehtiin tämmönen vähän erilainen ratkaisu. Päätti lähteä vuoren huipulle niinku tällaisella kyydillä. Mikä me jottu? Täällä näkyy aivan fucking awesome maisema. Meillä on jokeri. Eli viinapullo. Vodkaa, siis on puolet juotu. Ja tota noin, niin jatketaan... Täällä on ehkä yksi Vups. Ja me jatketaan aika aurinkoista mäkeä näköjään eteenpäin. Ja tota, onneksi me ehkä noustaan vähän vielä. Ja toivottavasti siellä tulee lunta ja vettä vastaan. Ja... Okei. Okay. Ehkä mä sit on niin saatana persu, että et niinku mä haluan vaan lunta ja niinku märkää ja vettä ja sillä tää aurinko. Joo. Siis tää on tosi kivaa. Täällä on viton hyvät näköalat. Mut joo, mä en oikein kestä tätä lämpöä. Mä ei voi mitään. Oh. On tylsä vuori matkalaisten. On aika jokerien. Mä käsit toinen. Joo. Jokeri. Huonettu. Meni jo. Voidaan jokeri seuraavan kerran, kun on varjo. Mä lupaan. Ai. Migu! Laitaa niskaan. Ai saa! Laskeuduttiin
kuorenhuikulta, vaikka ei pitänyt laskeutua alaspäin, meidän piti mennä suoraan. Ja sit niinku on tommonen niinku sola tässä edessä. Ja ilmeisesti meidän reitti menee tuolta ton solan yli. Ja mä en niinku ihan on varautunut siihen henkisesti, mutta ilmeisesti vaan mennään tuolta ton solan yli sitten. Ja siellä on niinku makea lunta, joo, mut se voi olla vähän vaarallisempaa kuin vaan lumi. Sillä suomalaisille lumi ei niinku ole vaarallista, mutta alpeilla se voi olla vaarallista. Ja me ollaan mennessä vaan suoraan vasta yli, vaikka me ollaan yritetty katsoa, että onko siinä niinku jotain isimpiä reittejä, mutta ei oo. Ei se mitään, meillä on viinaa! Niin, jokeri. Jokeri. Voi perkele. Eikä se mitään. Pahti mitään todennäköisesti. Ei toi mikään oikein tapa. Mä luulen, että me lyödään meidän haisevat kainalomme yhteen ja kiivetään kohtamme vuorolle. Joo. Okei. Okay. Kyllä. Yes, let's do it! Let's do it! Do it! Do it! Jumalauta, tästä tulee vai kättä? Tästä tulee niin vai kättä? Tästä tulee... Aah! Ei se olekaan lipa. No niin, ilmeisesti. Kävelen ylös. Aika rivakkaa tahtia. Ollaan melkein 2 tonnissa. Ja Miku ja Vilja on vähän alemmas. Mä vedän paina heitä vähän etukäteen ylemmäs. Määrittiin tähän eri reitille loppupeleistä. Tää pitäisi johtaa pikkuhiljaa Trienteen suuntaan. Vähän enää hooseempi kuin mitä piti alkuun vetää. Voi vittu. Kiipeen vuorelle. Perkele. Siistiin. Pääsäkö he täällä? No niin, nyt kävi niin, että joutui beilaamaan alas takas. Pari saksalaista tuli vastaan sanoa, että vähän liian vaarallinen reitti, liikaa lunta jossain kohtaa. Itse kävin katsomassa ja kuitenkin itse päästy vähän ylempänä. Ja edes päässyt lumipaikoilla, totesin, että ehkä parempi. Ei, joskus pitää käyttää järkeä. Nyt pirun lopsaa alas, pitää katsoa pikkuhiljaa kiire lentokoneeseen jo. Ei siinä, tällä ei sattu. Vittu, se tunneksot alpeilla. Ja se kiipeät vittu kännissä väärälle vitun vuorelle. Just tonne vitun ylös. Sitten joudut tulemaan vittu alas sieltä. Jumalauta. Tonne noin. No ne, vihdoin takas tehdään meillä. Näytä nyt koko päivä meni siihen, että kivettiin väärälle vuorelle. Sieltä alas. Tää on, ei se vittu. Voi olla, tulee tarvetta vähän otsalampulle tänne. Tarvittaa puskaa ekalle refugialle. Sinne on vielä kohtalaisen pitkä matka. Sitten tällaisia modia välillä, kun valo loppuu. Ja se miksi? Tavoitaan päästä vielä tänään Trienttiin. Katsotaan nyt voi olla, että joutuu jäpi taivasarkuus ylhäällä. Ainakin poistat hito kuoren seinän, mutta pakko päästä vielä. Vähän venähti tähän päivä sitten. Ei siinä. Matka jatkuu vielä tunnin pari. Alkaa olla pikkuhiljaa siinä. Mulla on pieni auringon nousu. Sielläkin mennään. Otsa valoa. Pikkasen lepoa tuossa maassa. Luonnossa. Pahimman pimeyden ylipäänsä. Vähän turvallisempi liikkuu näin.
huikea reisu. Huikea vielä auringon nousu tähän näkruunaan.